Emma Kaunesalan markkinoinnista, moikka! Tänään on taas keskiviikon kysymyksen vuoro. Tällä kerralla kysymys liittyy blogiin. Mä sain tällaisen kysymyksen, joka kuuluu näin. Miten blogia voi hyödyntää kauneusalalla? Mitä sinne ylipäätään voi kirjoittaa? Blogi kannattaa olla, jos ja vain jos sä koet, että sä pystyt ja ehdit huolehtimaan siitä. Hyviä blogeja luetaan ja se voi olla tosi tehokas asiakkaiden hankinnassa, koska se tuo sun nettisivuille lisää liikennettä. Blogi voi kirjoittaa esimerkiksi seuraavanlaisia juttuja. Mitä tarkoittaa? Miten käytät? Miksi sinun pitäisi käyttää? Mitä sinun pitäisi tietää? Näihin te voitte lisätä esimerkiksi tuotteen perään, palvelun tai jonkun muun ihonhoitoon, hiuksiin tai kynsiin liittyvän asian. Tämän lisäksi kannattaa kertoa ihan siitä hoitolan arjesta, esimerkiksi henkilökunnasta tai tapahtumista ja myös niistä uusista palveluista. Tässä oli nyt muutamia esimerkkejä siitä, että mitä sinne blogiin voi kirjoittaa. Blogin kirjoittamista tai kuvaamista kannattaa ehdottomasti miettiä. Tässä kaikki tällä kertaa. Lähettäkää mulle uusia kysymyksiä. Nähdään ensi viikolla. Moi moi!